Niin, moi vaan täältä Elixirin keittiöstä. Tänä syksynä tehdään kalaruokia Suomi 100 hengessä. Ja teemana tässä on nyt nimenomaan terveellisyys. Eli kun te liikutte nyt näiden ihanien Elixir-videoiden tahdissa, niin sitten tästä saatte ravitsevaa ruokaa. Tänään valmistetaan Poke Bowl kirjolohesta, johon mä käytän tällaista Suomessa kasvatettua kirjolohta yhtenä raaka-aineena. Ja sitten sinne tulee myös kananmunaa ja hernettä proteiinina. Ja aloitetaan valmistus tästä kastikkeesta. Mulla on täällä nyt kevyttä ranskankermaa. Pilkotaan sinne tilliä. Sitten sinappia ja sitruunan mehua. Näin, ja sitten ainekset sekaisin. Eli tässä on ihania suomalaisia makuja nyt. Ja ne raikastaa hyvin tätä meidän salaattia. Sitten aletaan kokoamaan tätä Poke Bowl-annosta. Mä kokoon sen tämmöiseen ihanaan emaliseen astiaan. Pohjan tälle Poke Bowlille nyt luo sitten täysjyvä ohra, sydänmerkkituote. Tässä on paljon kuitua ja mä oon sen keittänyt tänne valmiiksi kasvisliemessä. Laitetaan seuraavaksi herneitä. Herneethän tuo tänne myös proteiinia. Sitten tulee kurkkua. Sitten mä oon tehnyt porkkanasta tämmöistä suikaletta. Mulla on tässä esikeitettyjä kananmunia. Tulee yksi per salaattiannos. Kylmä savukirjolohi on melko suolainen, niin laitetaan kaveriksi tämmöistä kananmunaa sinne. Ja sitten tehdään tästä lohesta semmoisia ruusukkeita. Sehän tapahtuu vaan pyörittämällä. Otetaan kaksi kappaletta. Ja sitten vielä kastiketta. Poke Bowl suomalaisesta kylmäsavukirjolohesta on valmis.